Center Kirkkain tähti. Iltalähdet Naantalista Aavenunmaan kautta Ruotsiin. Astu Volt Plusan maailmaan, jossa saat Volt-tilauksesi ilman kuljetusmaksuja 1 kuukausihinnalla. Volt Plus-viikkojen ajan saat jäsenenä jopa 40% alennuksia K-ruokakaupoista, Friends and Burgersilta ja muilta huippubrändeiltä. Kokeile nyt Volt Plusaa maksutta ja nauti Volt Plus-viikkojen mahtavista tarjouksista. Kansainvälistä tunnelmaa, yllyttävää ohjelmaa ja suuria näyttäviä purjelailuja. The Dolphins Racing vuonna 2024 4.–7. heinäkuuta yhteistyössä Helsingin Sanomat. Maailma käsissäsi. Jaettu ilo on paras ilo. Ystävät, kesäloma ja uutuusleffat. Luo yhteisiä leffamuistoja myös